Minun nimeni on Lukas, minulla on veli, hänen nimensä on Joonas. Kasvoimme yhdessä, leikimme usein, teimme töitä yhdessä ja jaoimme kaiken. Mutta nyt on kaikki toisin. Emme ole enää veljiä. Olemme vihollisia. Lapsena olimme hyvin läheisiä. Joonas oli 2 vuotta vanhempi. Se ei haitannut minua. Leikimme joka päivä. Kesällä menimme järvelle, uimme ja kalastimme. Talvella rakensimme lumiukkoja ja laskimme mäkeä. Isällämme oli maatila. Siellä oli paljon eläimiä. Meillä oli lehmiä, sikoja, kanoja ja hevosia. Joonas ja minä autamme joka päivä. Koulun jälkeen syötimme eläimet. Työskentelimme puutarhassa ja autoimme isää kaikessa. Joonas oli vahvempi kuin minä. Hän jaksoi kantaa raskaita asioita ja juosta nopeammin. Se ei haitannut minua. Olin ylpeä hänestä. Halusin olla kuin hän. Tein kaiken kuten hän. Isämme oli hyvä mies. Hän oli tiukka, mutta reilu. Hän sanoi usein, työ on tärkeää. Hän sanoi myös, rehellisyys on tärkeää. Ja hän sanoi, perhe on tärkeintä. Te olette veljiä, hän sanoi aina. Teidän täytyy pitää yhtä. Teidän täytyy auttaa toisianne. Äitimme kuoli, kun olin 10. Se oli hyvin surullista. Isä itki paljon. Joonas ja minä itkimme myös. Mutta pidimme yhtä. Autoimme toisiamme. Olimme perhe. Äidin kuoleman jälkeen isä työskenteli ahkerammin. Hän halusi parhaan tilan kylässä. Joonas ja minä autoimme häntä. Nousimme aikaisin ja työskentelimme iltaan asti. Se oli raskasta, mutta kaunista. Olimme onnellisia. Olimme yhdessä, vuodet kuluivat nopeasti. Joonas oli 18. Minä olin 16. Työskentelimme yhä yhdessä. Mutta Joonas muuttui. Hän puhui vähemmän kanssani. Hän oli usein kärttyinen ja joskus vihainen. Mikä on vialla, Joonas? Kysyin. Ei mikään. Jätä minut rauhaan, hän sanoi. Mutta huomasin, että jokin oli vialla. Hän ei ollut kuin ennen. Hän ei ollut enää paras ystäväni. Joonas oli 20-vuotias. Hän puhui usein tulevaisuudesta. Hän puhui tilasta, rahasta ja suunnitelmistaan. Jonain päivänä tila kuuluu minulle, hän sanoi. Olen vanhempi poika, perin kaiken, olin järkyttynyt. Mutta Joonas, mä sanoin rauhallisesti, isä sanoi, että johdamme tilaa yhdessä, olemme veljiä. Joonas nauroi kylmästi. Olet naivi, Lukas, hän sanoi. Niin se ei toimi. Vanhin saa kaiken, se on perinne. En voinut uskoa sitä. Oma veljeni puhui näin. Olin työskennellyt koko elämäni. Olin työskennellyt yhtä kovasti, joskus jopa kovemmin. Mutta Joonas ajatteli, että hän ansaitsee kaiken. Siitä päivästä lähtien kaikki oli toisin välillämme. Joonas ei kohdellut minua enää veljenään. Hän kohteli minua kuin työntekijää. Hän antoi minulle käskyjä. Hän arvosteli työtäni. Hän kertoi, mitä minun pitäisi tehdä. Teet sen väärin, Lukas, hän sanoi usein. Noin sitä ei tehdä. Näytän sinulle, miten se tehdään oikein. Olin vihainen, mutta en sanonut mitään. En halunnut riitaa veljeni kanssa. Toivoin, että hän muuttuisi taas. Toivoin, että hän olisi taas vanha Joonas. Mutta sitä ei tapahtunut.
Joonas muuttui aina vain pahemmaksi. Hän puhui isälle tilasta. Hän teki suunnitelmia ilman minua. Hän toimi kuin tila olisi jo hänen. Isä vanheni. Hän oli väsynyt. Hän ei työskennellyt enää niin paljon kuin ennen. Usein hän istui hiljaa ja katseli kaukaisuuteen. Uskon, että hän kaipasi äitiämme paljon. Isä, sanoin hänelle eräänä päivänä. Mitä tapahtuu tilalle, kun sinä vanhenet? Isä katsoi minua surullisin silmin. Te olette poikiani, hän sanoi. Te huolehditte tilasta. Teidän täytyy tehdä yhteistyötä. Mutta Joonas sanoo, että hän perii kaiken, sanoin. Isä huokaisi. Joonas on vanhin poikani, mutta sinä olet myös poikani. Te olette molemmat tärkeitä minulle. Se ei ollut selvä vastaus. En vieläkään tiennyt, mitä tapahtuisi. Olin huolissani. Pelkäsin, että Joonas oli oikeassa. Pelkäsin, että en saa mitään. 2 vuotta myöhemmin isä sairastui. Hänellä oli sydänongelmia. Lääkäri sanoi, että hänen pitäisi levätä, mutta isä ei halunnut lopettaa työntekoa. Tila on elämäni, isä sanoi. En voi vain lopettaa. Joonas ja minä huolehdimme hänestä. Veimme hänelle ruokaa sänkyyn. Autoimme häntä pukeutumisessa. Jatkoimme tilan johtamista yhdessä. Hetken ajan olimme taas kuin ennen. Olimme taas veljiä. Mutta se ei kestänyt kauan. Isä heikkeni. Hän ei enää jaksanut nousta ylös. Hän puhui vain vähän. Tiesimme, että hän kuolisi pian. Eräänä yönä hän kutsui meidät luokseen. Joonas ja minä menimme hänen sänkynsä luokse. Isä näytti hyvin heikolta. Hänen silmänsä olivat väsyneet. Poikani, hän sanoi hiljaa. Kuolen pian. Haluan sanoa teille jotain. Kuuntelimme hiljaa ja pidimme hänen käsiään. Olette minun suurimpia aarteitani, hän sanoi. Rakastan teitä molempia yhtä paljon. Teidän täytyy pitää yhtä. Teidän täytyy huolehtia tilasta yhdessä. Kyllä, isä, sanoimme molemmat. Luvatkaa minulle, sanoi isä. Luvatkaa minulle, että pysytte aina veljinä. Lupaamme sen, sanoin. Joonas oli hiljaa. Hän katsoi vain lattiaan. Seuraavana aamuna isä oli kuollut. Hän kuoli rauhallisesti unessa. Joonas ja minä itkimme. Pidimme toisiamme tiukasti. Tuolloin olimme taas veljiä. Jaomme surumme. Hautajaiset olivat surulliset. Monet ihmiset tulivat. Kaikki pitivät isästämme. Hän oli hyvä mies. Hautajaisten jälkeen kaikki menivät kotiin. Joonas ja minä jäimme yksin. Mitä teemme nyt, kysyin. Mennään notaarille, sanoi Joonas. Meidän täytyy lukea testamentti. Nyökkäsin. Pelkäsin. En tiennyt, mitä testamentissa luki. Toivoin, että isä oli muistanut lupauksensa. Toivoin, että perisimme tilan yhdessä. Seuraavana päivänä menimme notaarille. Herra Müller oli vanha mies. Hän tunsi isämme hyvin. Hän katsoi meitä surullisesti. Olen pahoillani isänne puolesta, hän sanoi. Hän oli hyvä ihminen. Kiitos, sanoimme. Luetaan testamentti, sanoi herra Müller. Hän avasi ruskean kansion ja otti esiin papereita. Sydämeni hakkasi kovaa. Olin hermostunut. Joonas istui vieressäni. Hän oli aivan rauhallinen. Herra Müller alkoi lukea.
Minä, Heinrich Weber, annan tilani, maani ja kaiken omaisuuteni 2 pojalleni, Joonas ja Lukas Weber. Heidän tulee periä kaikki tasan. Olin helpottunut. Isä oli pitänyt lupauksensa. Meidän pitäisi jakaa kaikki. Katsoin Joonasta. Luulin, että hän olisi iloinen. Mutta Joonas näytti vihaiselta. Hänen silmänsä olivat kylmät. Hänen kätensä olivat nyrkissä. Se ei voi olla totta, hän sanoi ääneen. Olen vanhin poika, minun pitäisi periä kaikki. Herra Müller näytti yllättyneeltä. Se on isäsi viimeinen tahto, Joonas. Testamentti on selvä. Ei, huusi Joonas. Hän nousi ylös. Se ei ole reilua. Olen tehnyt enemmän töitä. Ansaitsen enemmän. En voinut uskoa sitä. Joonas kieltäytyi hyväksymästä testamenttia. Hän halusi kaiken itselleen. Joonas, mä sanoin rauhallisesti. Tämä on isän toive. Luvat olemme pitäviä. Joonas katsoi minua kylmiin silmiin. Et ymmärrä mitään, Lukas. Olet vain nuorempi veli. Et ansaitse mitään. Hänen sanansa satuttivat minua syvästi. Oma veljeni sanoi, että en ansaitse mitään. Kaikkien niiden vuosien jälkeen, jolloin työskentelimme yhdessä. Kaikkien niiden vuosien jälkeen, jolloin olimme rinnakkain. Se ei ole totta, sanoin. Olen työskennellyt yhtä kovasti kuin sinä. Se on vitsi, sanoi Joonas. Olet aina ollut laiska, aina hyödytön. Tunsin kyyneliä silmissäni. Kuinka Joonas saattoi olla niin julma? Kuinka hän saattoi puhua minusta näin? Herra Müller yritti rauhoittaa meitä. Olkaa rauhallisia. Testamentti on voimassa. Teidän on molempien hyväksyttävä se. Mutta Joonas ei kuunnellut. Aion riitauttaa tämän, hän sanoi. Hain itselleni asianajajan. Hän lähti toimistosta ja paiskasi oven kiinni. Jäin yksin herra Müllerin kanssa. Olen pahoillani, Lukas, hän sanoi. Veljesi on hyvin vihainen, mutta testamentti on selvä. Peritte kaiken tasan. Nyökkäsin, mutta en tuntenut oloani hyväksi. Tiesin, että Joonas taistelisi. Tiesin, että tämä oli vasta alkua. Seuraavien viikkojen aikana kaikki paheni. Joonas hankki itselleen asianajajan. Hän halusi riitauttaa testamentin. Hän sanoi, että isä ei ollut täysissä järjissään, kun hän kirjoitti sen. Se oli valhe. Isä oli loppuun asti selvä. Mutta Joonas kertoi tämän valheen kaikille. Asuimme yhä yhdessä tilalla, mutta emme puhuneet toisillemme. Joonas kohteli minua kuin vierasta, joskus kuin vihollista. Sinä varastit tilani, hän sanoi eräänä päivänä. En varastanut sinulta mitään, vastasin. Se on isän toive. Isä oli vanha ja sairas, sanoi Joonas. Sinä vaikutit häneen. Se ei ollut totta. En ollut koskaan puhunut isän kanssa testamentista, mutta Joonas ei uskonut minua. Työ tilalla oli vaikeaa. Työskentelimme erikseen. Emme auttaneet toisiamme. Joskus rikomme toistemme työn. Olin surullinen. Ikävöin veljeäni. Ikävöin aikaa, jolloin olimme ystäviä. En ymmärtänyt, miksi Joonas muuttui niin paljon. En ymmärtänyt, miksi raha oli tärkeämpää kuin perhe. Kyläläiset huomasivat riitamme. He puhuivat meistä. Jotkut olivat Joonaksen puolella. He sanoivat, vanhimman pojan pitäisi saada kaikki. Toiset olivat minun puolellani.
He sanoivat, isä halusi, että molemmat jakavat kaiken. En halunnut taistella, halusin vain rauhaa veljeni kanssa. Ajattelin, että voisin antaa hänelle kaiken. Ajattelin, että voisin lähteä tilalta, mutta sitten ajattelin isää. Ajattelin hänen lupaustaan. En voinut pettää häntä. 3 kuukauden jälkeen tilanne oli sietämätön. Joonas ja minä emme enää voineet asua yhdessä. Me riitelimme joka päivä. Joskus huusimme toisillemme, joskus jopa uhkasimme toisiamme. Eräänä iltana valmistin illallisen meille molemmille. Se oli vanha perinne. Isä oli aina sanonut, että perheen pitäisi syödä yhdessä. Toivoin, että voisimme ehkä puhua. Toivoin, että löytäisimme ratkaisun. Joonas tuli keittiöön. Hän näki ruuan pöydällä. Hän katsoi minua vihaisesti. Mitä tämä on? Hän kysyi. Ajattelin, että voisimme syödä yhdessä, sanoin. Kuten ennen. Joonas nauroi katkerasti. Kuten ennen. Ei ole enää entistä, Lukas. Sinä tuhosit kaiken. En tuhonnut mitään, sanoin. Sinä olet se, joka tuhosi kaiken. Minä, huusi Joonas. Sinä varastit tilani, sinä varastit tulevaisuuteni. Se ei ole totta, huusin. Olet ahne, haluat kaiken itsellesi. Joonas suuttui kovasti. Hän otti lautasen käteensä. Hetken luulin, että hän heittäisi sen minuun. Mutta sitten hän asetti sen takaisin. En voi enää asua kanssasi, hän sanoi. En halua nähdä sinua enää. Hyvä, sanoin. Sitten lähde. Lähden, sanoi Joonas. Mutta palaan takaisin ja kun palaan, hankin kaiken, mitä minulla kuuluu. Seuraavana aamuna Joonas pakkasi tavaransa. Hän otti kaiken, mikä oli hänen. Hän lähti tilalta. Hän ei edes sanonut hyvästi. Jäin yksin. Istuin keittiössä ja katsoin tyhjää taloa. Se oli hiljaista. Se oli yksinäistä. Ensimmäistä kertaa elämässäni olin todella yksin. Kävelin talossa. Katsoin Joonaksen huoneeseen. Se oli tyhjä. Kaikki hänen tavaransa olivat poissa. Se näytti siltä, kuin hän ei olisi koskaan elänyt siellä. Istuin isän vanhaan tuoliin. Katsoin hänen kirjojaan ja valokuviaan. Ajattelin hyviä aikoja. Ajattelin aikaa, jolloin olimme perhe. Mutta nyt kaikki oli ohi. Joonas oli poissa ja olin yksin. Perheemme oli tuhoutunut. Ensimmäiset viikot yksin olivat raskaita. Minun piti tehdä kaikki työ tilalla itse. Oli paljon työtä. Eläimet piti ruokkia. Pellot hoitaa. Talo pitää puhtaana. Nousin aikaisin ja työskentelin myöhään iltaan. Olin väsynyt ja surullinen. Mutta jatkoin. Ajattelin isää. Halusin pitää tilan elossa. Joskus naapurit kävivät ohi. He kysyivät Joonasista. He kysyivät, olimmeko jälleen sopineet. Sanoin aina, että emme olleet. En kertonut heille, kuinka surullinen olin. En kertonut heille, kuinka paljon kaipasin veljeäni. Iltaisin istuin yksin keittiössä, söin yksin, katselin televisiota yksin. Kaikki muistutti minua Jonaksesta. Kaikki muistutti ajasta, jolloin olimme yhdessä. Sain kirjeitä Jonaksen asianajajalta. Asianajaja uhkasi minua. Hän sanoi, että Joonas saisi tilan. Hän sanoi, että minun pitäisi luovuttaa. Mutta en luovuttanut. Hankin itsellenikin asianajajan.
Taistelin oikeuksistani. Riita kesti kuukausia. Se maksoi paljon rahaa. Se oli hyvin uuvuttavaa. Minun piti mennä usein oikeuteen. Minun piti allekirjoittaa paljon papereita. Inhosin sitä kaikkea. Mutta jatkoin. Joskus näin Jonaksen kaupungilla. Katselimme toisiamme, mutta emme puhuneet. Hän näytti väsyneeltä. Hän näytti onnettomalta. Mutta hän oli yhä vihainen minulle. Hänen silmänsä olivat kylmät. Mietin usein, oliko tämä sen arvoista. Mietin, pitäisikö minun luovuttaa. Ehkä minun pitäisi antaa Joonasille tila. Ehkä minun pitäisi aloittaa alusta muualla, mutta sitten ajattelin isää. Ajattelin hänen testamenttiaan. Ajattelin hänen viimeistä toivettaan. Hän halusi, että pidämme yhtä. Hän halusi, että johdamme tilaa yhdessä. En voinut pettää häntä. Vuoden kuluttua oikeudenkäyntipäivä koitti. Oikeus päättäisi, kuka saa tilan. Olin hyvin hermostunut. Asianajajani sanoi, että meillä oli hyvät mahdollisuudet, mutta olin epävarma. Oikeudenkäyntipäivänä menin aikaisin oikeuteen. Joonas oli myös siellä. Hän istui asianajajansa kanssa salin toisella puolella. Hän ei katsonut minua. Tuomari oli vanha mies. Hän luki kaikki paperit huolellisesti. Hän esitti paljon kysymyksiä. Hän halusi ymmärtää kaiken. Joonaksen asianajaja puhui ensin. Hän sanoi, että Joonas oli vanhin poika. Hän sanoi, että perinteen mukaan vanhimman pitäisi periä kaikki. Hän sanoi, että isä oli sairas, kun hän kirjoitti testamentin. Asianajajani vastasi. Hän sanoi, että testamentti oli laillinen. Isä oli ollut selvä. Isän toive piti kunnioittaa. Tuomari kuunteli. Sitten hän kysyi meiltä kysymyksiä. Hän kysyi elämästämme tilalla. Hän kysyi suhteestamme isään. Joonas puhui vihalla äänessään. Hän sanoi, että oli työskennellyt enemmän. Hän sanoi ansaitsevansa tilan enemmän. Puhuin rauhallisesti isän viimeisestä toiveesta. Sanoin, että isä halusi, että teemme yhteistyötä. Sanoin, että testamentti oli selvä. Tuomari mietti pitkään. Sitten hän antoi tuomionsa. Testamentti on laillinen ja selkeä, hän sanoi. Heinrich Weber halusi, että hänen molemmat poikansa perivät tilan tasan. Tämä on hänen viimeinen tahtonsa. Se täytyy kunnioittaa. Olin voittanut. Testamentti oli voimassa. Joonas ja minä perisimme tilan tasan. Minun olisi pitänyt olla onnellinen, mutta en ollut. Joonas nousi ylös ja katsoi minua vihaavin silmin. Tämä ei ole ohi, Lukas, hän sanoi. En koskaan anna periksi. Sitten hän lähti oikeussalista. Jäin yksin. Olin voittanut, mutta tunsin itseni häviäjäksi. Olin menettänyt veljeni. Olin menettänyt perheeni. Oikeudenkäynnin jälkeen Joonas palasi tilalle. Hänen piti palata, koska hänellä oli oikeus puoleen. Mutta hän oli yhä vihainen. Hän oli yhä vihainen minulle. Jaamme tilan 2 osaan. Joonas otti toisen puolen, minä toisen. Työskentelimme erikseen, emme puhuneet toisillemme. Asuimme kuin 2 vierasta. Myös talon jaoimme. Joonas asui yläkerrassa, minä alakerrassa. Kokkailimme erikseen, söimme erikseen, elimme erikseen. Se oli outoa elämää. Olimme veljiä, mutta myös vieraita. Asuimme samassa talossa, mutta emme tunteneet toisiamme enää. Työskentelimme samalla tilalla,
mutta emme auttaneet toisiamme. Joskus kuulin Joonasta yöllä. Hän käveli huoneessaan edestakaisin. Uskon, että hän ei saanut unta. Uskon, että hän oli onneton. Mutta en puhunut siitä hänen kanssaan. Olin myös onneton. Ikävöin aikaa, jolloin olimme ystäviä. Ikävöin keskusteluja veljeni kanssa. Ikävöin perheen tunnetta. Työ tilalla sujui huonosti. Ilman yhteistyötä kaikki oli vaikeampaa. Sato oli heikko. Joitakin eläimiä sairastui. Menetimme rahaa. Näin, että Jonaksellakin oli ongelmia. Hänen tilansa puoli ei menestynyt hyvin. Hän näytti väsyneeltä ja stressaantuneelta. Mutta hän ei koskaan pyytänyt apua, enkä minä tarjonnut. Näin kului monia kuukausia. Asuimme vierekkäin, mutta emme yhdessä. Olimme veljiä, mutta myös vihollisia. Se oli surullista elämää. Sitten tapahtui eräänä päivänä jotain pahaa. Oli talvi ja satoi lunta paljon. Olin ladossa ja syötin eläimiä. Yhtäkkiä kuulin huudon. Juoksin ulos ja näin Joonaksen makaamassa lumessa. Hän piteli jalkaansa ja huusi tuskissaan. Hän oli pudonnut tikkaista. Hetkeksi epäröin. Joonas oli viholliseni. Hän vihasi minua. Hän ei halunnut apuani. Mutta sitten näin veren lumessa. Näin hänen tuskansa. Hän oli veljeni. Minun täytyi auttaa häntä. Juoksin hänen luokseen. Joonas, mitä tapahtui? Jalkani, hän voihki. Luulen, että se on murtunut. Autoin hänet ylös. Vein hänet taloon ja soitin lääkärille. Sitten odotin Joonaksen kanssa, kunnes lääkäri tuli. Joonas katsoi minua. Ensimmäistä kertaa kuukausiin hän ei katsonut minua vihalla. Hän katsoi minua kiitollisena. Kiitos, Lukas, hän sanoi hiljaa. Olet veljeni, sanoin. Tietysti autan sinua. Lääkäri tuli ja tutki Joonaksen. Jalka oli murtunut. Joonaksen piti mennä sairaalaan. Ajoin hänen kanssaan sinne ja odotin, kun lääkärit hoitivat häntä. Ajattelin kaikkea riitaamme, lapsuuttamme, isäämme. Kun Joonas tuli leikkauksesta, istuin hänen vuoteensa ääressä. Hän oli heikko, mutta hereillä. Olet yhä täällä, hän sanoi yllättyneenä. Kyllä, sanoin. Olen yhä täällä. Miksi? Kysyi Joonas. Olin niin vihainen sinulle. Satutin sinua. Koska olet veljeni, sanoin. Koska rakastan sinua kaikesta huolimatta. Jonaksella tuli kyyneleet silmiin. Olen pahoillani, Lukas. Olen niin pahoillani. Minäkin, sanoin. Minäkin olen pahoillani. Joonas oli sairaalassa 2 viikkoa. Kävin häntä katsomassa joka päivä. Puhuimme monista asioista, lapsuudestamme, isästämme, riidastamme. En tiedä, mitä minulle tapahtui, sanoi Joonas eräänä päivänä. Olin niin vihainen, niin kateellinen. Ajattelin, että ansaitsen enemmän kuin sinä. Miksi? Kysyin. Koska pelkäsin, sanoi Joonas. Pelkäsin, etten ole tarpeeksi hyvä. Pelkäsin, että isä rakastaisi sinua enemmän kuin minua. Olin yllättynyt. Isä rakastaa meitä molempia yhtä paljon, sanoin. Tiedän, sanoi Joonas, mutta silloin en ajatellut niin. Ajattelin, että minun täytyy taistella saadakseni hänen rakkautensa. Puhuimme myös testamentista. Joonas ymmärsi nyt, miksi isä jakoi kaiken.
Isä halusi, että työskentelemme yhdessä ja olemme perhe. Tein suuren virheen, sanoi Joonas. Melkein tuhosin kaiken, mikä oli tärkeää. Mutta ei ole liian myöhäistä, sanoin. Voimme korjata kaiken. Joonas katsoi minua toiveikkaana. Uskotko todella sen? Kyllä, sanoin. Jos vain molemmat haluamme. Haluan, sanoi Joonas. Haluan veljeni takaisin. Kun Joonas palasi sairaalasta, kaikki oli toisin. Puhuimme jälleen toisillemme. Söimme yhdessä, työskentelimme jälleen yhdessä. Se ei ollut helppoa. Meidän piti oppia luottamaan toisimme uudelleen. Meidän piti oppia olemaan perhe uudelleen, mutta onnistuimme siinä. Joka päivä. Seuraavien kuukausien aikana korjasimme vähitellen suhteemme. Joonas pyysi usein anteeksi käytöstään. Hän sanoi, kuinka pahoillaan hän oli. Hän sanoi kaipaavansa minua. Annoin hänelle anteeksi. Se ei ollut helppoa, mutta annoin anteeksi. Hän oli veljeni. Rakastin häntä kaikesta huolimatta. Yhdistimme tilan jälleen. Työskentelimme yhdessä, jaoimme päätökset, jaoimme kaiken. Tila menestyi paremmin, sato oli hyvä, eläimet olivat terveitä. Ansaitsimme jälleen rahaa. Mutta tärkeintä oli, että olimme taas veljiä. Puhuimme jälleen toisillemme, nauroimme jälleen. Olimme taas perhe. Eräänä iltana istuimme keittiössä. Joimme olutta ja puhuimme päivästä. Se muistutti minua entisestä. Muistatko, kun olimme lapsia? Kysyin. Kyllä, sanoi Joonas hymyillen. Ne olivat hyviä aikoja. Olimme onnellisia, sanoin. Kyllä, olimme, sanoi Joonas. Ja tiedätkö mitä? Uskon, että voimme olla jälleen onnellisia. Katsoin veljeäni. Hän ei ollut enää se vihainen mies, joka halusi kaiken itselleen. Hän oli jälleen se Joonas, jonka tunsin lapsena. Hän oli jälleen veljeni. Uskon niin myös, sanoin. Tänään, vuosi myöhemmin, elämme Joonaksen kanssa jälleen rauhassa yhdessä. Johdamme tilaa yhdessä. Teemme kaikki päätökset yhdessä. Olemme jälleen veljiä. Se oli pitkä matka. Teimme virheitä. Satuimme toisiimme, mutta opimme, että perhe on tärkeämpää kuin raha. Opimme, että rakkaus on vahvempi kuin viha. Joskus ajattelemme isää. Uskomme, että hän olisi ylpeä meistä. Hän aina halusi, että pidämme yhtä. Hän halusi, että olemme perhe. Ja nyt olemme jälleen perhe. Joonas ja minä riitelemme joskus vielä. Se on normaalia veljesten välillä. Mutta riitelemme pienistä asioista ja sovimme nopeasti. Tila menestyy hyvin. Meillä on suunnitelmia tulevaisuuteen. Haluamme ostaa uusia eläimiä, uusia koneita, parantaa tilaa. Mutta tärkeintä on, olemme yhdessä. Olemme jälleen veljiä, olemme jälleen perhe. Joskus kun näen Joonaksen työssä, ajattelen lapsuuttamme. Ajattelen aikaa, jolloin leikimme ja nauroimme. Emme ole enää lapsia. Olemme kasvaneet miehiksi. Mutta sydämissämme olemme jälleen kuin ennen, kaksi veljeä, jotka rakastavat ja auttavat toisiaan. Olen oppinut, että perhe on elämässä tärkeintä. Raha tulee ja menee, omaisuus tulee ja menee. Mutta perhe pysyy, perhe on kaikki. Joonas on oppinut tämän myös.
Hän on nyt toinen ihminen. Hän ei ole enää ahne. Hän ei ole enää kateellinen. Hän on jälleen veljeni. Hän on jälleen paras ystäväni. Olemme kokeneet raskaan ajan. Menetimme melkein kaiken. Mutta lopulta löysimme takaisin tärkeimmän itsemme. Löysimme toisemme jälleen. Tämä on meidän tarinamme. Tarina riidasta ja sovinnosta, vihasta ja rakkaudesta, kahdesta veljestä, jotka melkein menettivät kaiken, mutta lopussa voittivat kaiken. Olemme Lukas ja Joonas Weber, olemme veljiä, olemme perhe ja niin me pysymme aina.